päivä, eli tervetuloa tähän toisiksi viimeisiin joulukalenterin luukkuun pariin. Eli avataan luukku 23, eli se on suomalaisen rakkausnumero ja 24. luukku numero on suomalaisen onnen numero. Eli on käyvä, eli luukku 23. Joulu olisi kohta ovilla, eli huomenna on yksi päivä ennen joulua. Eli avataan numero 23, eli on tässä. Kuin valssi aikoinaan on säveltänyt kaunis kukkane. Aina. Eli tuli joulun pukin talo, eli pipari talo, eli tonttujen on a. Eli tässä on joulutaikaan, joulutaijan talo, eli tämä talo aina taivaassa. Eli tontut ja joulupukki katsovat sua aina sua taivaassa. Eli on sellainen uskomus, joulupukki on olemassa. Eli on tärkeää, eli uskoa siihen joulupukkiin. Pitää antaa sydämen rakastaa kaikkia kohta ja kuunnella näitä kauniita lauluja. Eli uskotaan siihen joulupukkiin myös aukuiset. Emme tiedä, kuka ovat tuoneet ne lahjat. Eli iso kysymys ja isoin arvoitus tähän nykymaailmaan ja joulupukki on olemassa. Eli tällainen joulutalo on taivaan isän luoja luona, eli taivaassa, eli joulupukin. Täällä asuttelee joulupukki ja tuntutti ja tekee niitä lahjoja. On niin ihanaa. Eli maistetaan joulupukin taloa. Siellä on joulupukin talo taivaassa. Oho, vaan toi aika joulutaikaa. Niin. Kyllä. Nähdään viimeisen vuosikymmenen luukun parissa, eli luukku 24 ja huomenna, eli hyvää jouluotusta viimeisen kerran ja nautitte sukulaisen kanssa ja sukujuhlaa. Eli hyvää joulunodotusta ja huomenna on tämä joulupukin kummalinja 200. Eli katsotaan huomenna. Eli mä herään huomenna varttiapaineen 7.8. Eli maailman herra on mun perinne tämä joulupukin kummalinja. On, mä aina aloitan joulupukin linjassa tämä jouluaaton. Ja herra aikaisemmin tykkää tästä. Joulu on aina juhlaa. Ja antaa paljon lahjoja, antaa rakkautta ja iloa ja kaikenlaista. Kuin vals. Valssi soin ja sävele soit. Kaikki laulaa iloisesti ja on tärkeää se. Eli tiistai 24. eli huomenna on joulua. Eli ennen päivää tulee tämä joulukalenteri. Tontuskave. Eli 200 tulee tämä joulu. On kaunis laulu tämä rihma. Eli 200 alta joulupukin kummalinja. Eli herätkä aikaisin ja katsotaan tätä joulupukin kummalinja. Lapset, lapsokaiset, uskotaan siihen jouluun.
joulupukki ja kaikkee. Eli ne antaa teille muistoja, kauniita muistoja. Ja te voitte kertoa lapsille ja muille näitä kauniita muistoja. Eli on tärkeää jättää näitä muistoja. Eli antaa teille ilo elämää ja te voitte antaa voittavan fiilisen elämään. Eli mitä te olette saaneet joululahjana. Eli antaa iloa ja kauniita muistoja. Eli katsotaan alta kuun joulupukin kumaa TV2. Sitten on tämä Opodi joulupukki. Eli 20 saa kestää tämä joulupukin. Sitten seuraava alta 24. Eli on tätä postkuutminsa. Sitten tulee postimies patiennille tähän saliin. Sitten alta 1945 joulupukin kummalinja. Eli joulupukit on tullut apulaisineen ottavasta lastenpuhelun ja suosatun lähetyksestä numerosta 020-6917-8855. Soitojoiset löytyvät osoitteita yle.fi/joulupukinkummalinja. Eli mun mielestä mun elämän juhla on tämä aina joulu. Tarvitsee. Ja loppuu. Loppuu joulukummalinja ennen 12 eli 10.46. Eli silloin loppuu joulukummalinja eli tästä niin alle 4 tuntia. Sitten TV1:ltä tasan 12. tehdään joulurauhan julistus eli Suomen Tursi julistaa joulurauhan silloin. Eli kestävästin, eli Turun vanhalta suutorita julistetaan perinteinen menon joulurauha kaikkialle Suomen ja ulkomainenkin. Julistus lukee Turun kaupungin Proto, jolla välikäs Mika Akkanen ja Suoro lähen. Eli antetaan kaikille rauha ja uskotaan unelmiin. Sitten tulet sen jälkeen kauneimmat joululaulut, kakkonen kaunein. Paljon elokuvia on tää. Syystä on kesä. On 3 kertaa tämä syyskän kesä 1962. Elokuva Aisia, sitten se tulee MTV3, sitä MT3. Joulupukkia pelastamassa, elokuva Vaijan joulu. Yölläkön vaeltaa, ken aasilla ratsastaa, maahan on laskenut. Jollain tulee joululahjat aikaisin tai myöhemmin, eli joulupukit aina tulee. Takka, sapuivut alas ja antetaan yöllä niitä joululahjoja. Elokuva Virus, vasen joulukina mä olen katsonut sen aivan ihanaa, tuli itku silmään se. Ennen 9. Jeepis, Pajami. Sitten. Sitten Niko, lentävä poika. 3 jälkeen. Sitten Pyry valkoilla torilla. Elokuva Pölly ja metsähenki. On niin ihanaa tämä. Tulee paljon. Sitten tulee Rousen. Samusirkan. Joulutelmi. Yksi elokuva nyt joulutelmissa.
sanaa, vaikka olen katunut juuraduuden mukaan mummoiden ja pappalassa. Eli on mies, tietää kaunituksesta ja myös. Eli on tulemassa mies. On nyt valkea joulu, eli kaunis. Sua seurata tahdomme, kanssamme kulje. Tässä perkeen muusikka tytyy joulun tytynä, eli huomenna nähdään lukun pari tarkka tytyni.